Drop down. Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran Legend of Zelda Twilight Princess pari. Mä menisin eikä vaan sanoa se Twilight Princess, koska mä ajattelin sille, että niinku, että hei! Niinku, että se on niinku se tää pelin nimi, mutta täällä tottakai pitempikin nimi tottakai se Legend of Zelda itsessään. Se on vähän jännä niinku aina Legend of Zelda peleissä, että ne nimet on aina hirveen pitkä, niin mä aina hirveen paljon aina pohdin just sitä, että millä tavalla mä tota sen... pystytäänkö mennä muuten, pystytäänkö nyt... Minna, can we warp? Ei me sitten voi enää warpata. Niin, Legend of Zelda-pelissä on ne mielenkiintoista. Mä aina mietin mun niinku tittelit niinku videoissa sitten, kun mä niinku päätin ruveta tämänkin tekemään. Että laitanko mä sen koko nimin Legend of Zelda Twilight Princess HD. Mutta sitten mä päädyin, että mä laitan vaan sen Twilight Princess HD siihen. Joten please kerran me voidaan nyt... shit, sun kanssa saakelin vitsi, saakelin Minna. Sua käsä ei voi tehdä yhtään mitään. Miksi mä en voi niinku muuttaa nyt se... Ainakin mä en oo vielä saanut saa abilityä, että mä en pysty muuttamaan niinku täysin vapaasti niinku sureeksi. Ja kyllä se on vähän harmi. Mä olisin halunnut, koska silloin me pystytään teleporttailemaan ihan yksinkertaisen helposti. Ainakin niin mä uskon, että me niinku pitäis, mutta näköjään ei. Niin se ei vielä ollut se mahdollisuus. Mä yritän niinku mennä liian nopeesti, mitä mun ajatusmaailman kanssa tällä. Okei, Epona! Tossa oli se vitja, se saa klim... Vitja sordityyppi, se Hero of Timein vitja susi. Ota Epona hetki, mun pitää käydä tääkään hoitaa. Epäs muistan, että oli täällä. Epäs yhtään muistan, enkä mä tajunnut kahta vitti kartasta, että siellä se oli. Sori, mä oon täys uuno, mä en näe asioita, koska mä vieläkin sinällään aika hauskaa. Vaikka mä oon harrastanut tätä tosi pitkään nyt tätä tubettamista, niin silti mulla niinku, mua panikoin suhteellisen paljon niinku, näistä... niinkun... Andy Blow, joo. Sä haluat sen. Niin se niinkun... Come on. Yeah, finish. Niin mua silti niinku panikoin tosi useasti niinku, kun mä vaan nauhoitan näitä videoita. Koska musta tuntuu aina silleen, että mä tein jotain vääristä. Mä oon vaan silleen, että mä en osaa handlata sitä niinku sinä spotissa. Mä en osaa niinku hoila sitä niinku... tosi silleen niinku, että tosi... professionaalisesti, tosi saman ammattimaisella tavalla, että mä en osaa niinku hypätä niinku aasin siltana toiseen. Eli mulla ei oo sitä aasin siltaa, että mä oon vaan silleen, että... Jaa, okei. Okay. Nyt tää shield attack. Yeah, let's do this. Yeah! Boosh! Hehehe. Mitäs sit sanot? Excellent! I know! Mä oon siis, hei, mähän on Hero of whatever. Hero of Twilight. Niin sitä tää on. Ha! Wait, you cannot refuse my spell back toward me unless you press... niin se oli sillä tavalla. Oh, come on! Wait, what? You cannot refuse... ZR. Mä painoin sitä! ZR! Mä oon idiootti. Heiä! No, come on! Ei se nyt noin hankalaa oo. Heiä! Herra jumala. Anna mulle enemmän tilaa. Yeah! Hehehe, ota siitä. Hehehe, ei se ollu ku viides kerta tai jotain, mut ihan sama. Whatever. Mä teet ise. Heiä! Hei! Push. Vitsi, toi on niin siisti. Toi on niin super siisti. Näkyy sitä toi, kun se tekee ton. Joo, sulla on 5 lisää vielä. I know. Älä huoli, Skeleton dude. Skeleton bro. Me Skeleton bro. Me Skeleton veli. Älä huoli. Epona, olit sä? Hyvä poika, tyttö. Tyttöhän se on. Eikä poika. Mä en tiedä, miksi mä ajattelin, että se on tyttö. Mutta tänään on tarkoitus tehdä se, että... Tai viimeksi jäätiin siihen, mä en tajunnut, miksi mä en tajunnut sanoa. Viimeksi jäätiin siihen, että me saatiin... me päästiin kakarikovillakin, me hoittiin se kakarikovillakin vähän niinku poikkeensa, että me kerättiin sieltä ne Tears of Lightit. Ja nyt meidän tarkoitus on mennä, ja sitten me saatiin tietää se, että seuraava niinku etappi, seuraava dunkku, minne me mennään, on toi. Se Goron Mountain. Onks se eiku Death Mountain? Mä jo rupesin miettimään, mitä niinku, ei se sen nimi ole se viimeksi. Mutta tota, meidän tarkoitus mennä sinne nyt seuraavaksi. Elikkä, ja sitten me käytiin se tuolta, me, kama. Mikä sua nyt vaivaa? Miksi tää on jotenkin tökkii tai jännästi tää on? En tiedä. Varmaan voi johtua myös nauhoituksesta. Mutta anyway, me saatte tietää, että Goronit oikein tykkää, että sinne kukaan tulee. Et se johtuu siitä, että siellä on niinku Twilightin pahoja voimia ympärillä. Taas mun hiukset ei halua toimia. Niin, meidän pitää mennä sinne. Ja sit me käytiin hakemassa tuolta niinku Meijerilta. Käytiin hakemassa meille Iron Bootsit, että me saadaan sitten tota... otettua siellä vähän niinku yks yhteen niiden Goroniten kanssa. Koska ne vaan tietää Brute Strength, ne ei tiedä mitään muuta. Ne on sen verran typeriä otuksia. Goronit on kyllä vähän hauskoja. Ne on kyllä sinällään. Ne on niin semmosia isoja. Ne on kirjaimellisesti vaan niinku eläviä kiviä. Joka on tosi hauska. Okei, okay, oh god! Vittu, mun slidaan pitkiä poikin näitä vittu seiniä tällä. Ja mä toivottavasti nyt...
jatkossa mä yritän tehdä silleen, että mä paremmin tiedän, minne mä oon menossa. Koska viime jaksossa mulla oli mä aivan liian paljon niin kun vetelin pitkiä poikin tietämättä, minne mä meen. Joten mä pahoittelen siitä lämpimästi teille kaikille, jotka niin kun katsoitte sitä ja opuutte kestämään sen. Koska se niin kun, se on taas niin kun pätee siihen, mitä mä aikaisemmin kerroin. Että mä oon niin kun, mä oon aina välillä panikoin siitä, että kun mä nauhoitan, jos mä oon se, että mä en tiedä, minne mä meen ja silleen, niin sit mä oon aina panikoin uusissa peleissä sitä, että mä en tiedä. Oh no! Oh no! Mä sä olet rumilus. Rumilusta rumiin. Sä oot rumeempi kuin noin sun kaksi pientä tyyppiä tuolla. Idiotti, miksi sä et vaan seisomaan sinne? Onks se niin mielenkiintoista nähdä nuo? Ja niinku normaali ihmisen reaktio ois tossa, että näytäis vaan niinku lähtee hemmetti, mutta ei, minä en kautta. What the fuck? Oh no! Se olisi hauska, kun sä olisi työtänyt sen just sen toisen, sen niinku se viereisessä olevan niinku ajajan niinku alle, vaan niinku mitkä noin possut rämpänyt se vaan, mitkä stomppailu se alas, mitkä kuoleeks, mitkä bloody pulp. Sitähän mitäkin, minulla on liian vähän hampaita. Yeah! Sankari on tulossa. Yeah, Linkillä on vakavana. Game face on. Toi on mun game face. Pelaa vittu joka kerta, mä pelaan ulkopuolella naltuks. Mä ja nyt meidän pitää toijahata. Ei päästä vielä, sori. Mut se on niinku seuraava tavoite, että me tässä jaksossa ainakin päästään kyllä sinne. Ja mä veikkaan, että kyllä me päästään sinne. Okei. Okay. Let's go! Mä tiedän. Hyvä epona! Let's go! Hei kun leponahan se oli. Lepona. Lepo epona. Se on huippu. Okei. Okay. Yeah. Nää mitä jätkiä ei oottaa mua? Toi oli, oh god. Sulla oli, mä väittäisin, että sulla ei oo ollut aikaa tehdä tota sille, siinä vaiheessa, kun mä tulin ja mä niinku juoksin sun perään. Mä veikkaan kusetusta, aika on bullshit. Mutta tiedätkö mitä? Tää oli virhe. Edelleenkin toi oli virhe. Ihan miten monta teitä tyyppejä. Mä tuun hoitelemaan teet niin niinku... Ei tunnu missään. Ajatella tulinuoli ja onpa originaalia. Me tuu toppatteet kaikki. Shaggy, let's go! Yeah, bro, let's go! Tää on tosi kiva tässä Twilight Princess, että tässä niinku on tämmösiä niinku hevosella niinku kulettavia tämmösiä niinku näitä tappeleita, joka on tosi kiva. Oh, come on. Mutta loppuu nää boostit kohta. Jesus, lopettakin sieltä takana ampua. No, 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 no. Hyvä, apu kestää teidän pomoa vaan. Se on hyvä. Come on! Come on! Come on! Yeah, yeah. Come on. Oh god, Jesus! No, no, no. No, no, en mä halua teihin, vitja. Jesus, vitja, menkää pois! Jumala. Saakeli. Mistä tutukset? No, tulee siihen viereen. Aja! Mä blokkasin ton, vitja, ton nuolen tossa. Vähän siistiä. Vähän kuulun. Okei. Okay. Ei, mä haluan tohon. Hyvä, kiitos. Alright. Let's do this. Come on! Miksi se osuudu siihen? Come on! Vähän väsyn. Siitä kuolettiin. Se näin saa. Okei, okay, let's go. Meidän pitää yrittää saada paremmin ennakoit ton liikkeen. Come on. Yeah! Sulta putos vähän armoria, mitä siihen sanoo. Oh shit! Oh god! Elkeen puhuttako mun! Jesus! No! Jää, yeah, mä blokkasin tossa. Let's go. Ette osu muu millä. Come on, pysy sen rinnalla. Oh god. Come on. Yeah, boos. Onneksi sai tuon niinku, tommosen, niinku, nyt tommosen hyvän kohtauksen tossa, että se niinku, saa juostua tuon vieressä koko ajan. Älä karkaa minnekään, mä en oo done with you. Ai niitä on tää. Mä muistaakseni en osannut tätä ollenkaan silloin. Mä menetin hermot tässä niinku parinkin otteeseen silloin, kun mä eka kertaa pelasin tätä. Ai tää nyt tuli yhtäkkiä niinku tälleen tuli niinku joko aamu tai sitten niinku ilta, että aurinko on laskemassa tai nousemassa. Okei. Okay. Come at me, bro! Mitä sulla on mukaan? Mitä mulla ei oo? Ha! Sulla on possu, mulla on lepo. Sulla on
tyttö kepin päässä, mulla on miekka. Yeah, let's go. Taika jännä, miten tämä tää tehdään. Kun sä pitää dotkittaa ja... Koska tossa on tosi helppo tehdä sillä tavalla, että sä niinku juokset suoraan sen päin, sit se puottaa sut täysin. Come on, Epon, Epon. Yeah. Come on, man bro. Yeah, bye bye! Sano siellä vit ja Busta saa loputtomassa kuopassa, että sano moi! Sami lähetti sut sinne. Woo! Toi oli tosi kiva. Nyt toi jopa meni kivaasti. Koska toi voi mennä tosi huonosti, että sä voit puolta itse hirveän monta kertaa ja vastaavaa, niin... Oppas eeppistä, mutta linkki. Mä sanoisin, että sun kannattaisi ehkä miettiä sitä tyttöä ensin, eli kun sä rupet poseeraamaan kamerassa, niin jee! Hello! Kun linkki on sepä. Link? Is everyone okay? Ja sulla on ovat kulmakarvat. Se on silti vähän normaali, mutta vähän liian korkealla sun otas. Ja kaikki on ok. Good. Beth, I'm sorry, you know, for subbing you. Are you mad? No aijaa, sä pelastit sen. Miten se voi olla vihainen siitä? Sille, ei vitsi, sinun vika, kun mä en saanut kidnappattua itteni. Perhana, mä halusin kidnappattua itteni. I think I finally understand. I understand what my dad meant when he told me I need to be stronger like you, Link. Okay. He wasn't talking about strength, like lifting stuff. He was talking about being brave. You got it. Link, you saved me, didn't you? No, miltä näyttää? Mä olen kuitenkin se... Ja Link ei niinku... Se oli hauska, kun se ei sano mitään, se vaan hymyili sille. Yeah, hell yeah! You can do anything. You can do something to help the Gorons in the mine too, can't you, Link? Yep. Mä oon menossa. Sä tiedätkö vähän niinku hidastit mun matkaa sinne suuntaan. Sangliipana. Tein kerrota sitä sille. Vaan ollaan nyt se sankari, mitä hän haluaa meidän olevan, ja sitten vasta ollaan silleen, että juju. Sille vitsi sä hidastit mun matkaa. Tää kerätä nää kaikki palaset. Jude. Mä pieni laittaa mun hiuksia vähän sen, kun mä rupesin auttaa, mut näp! Nop! Miks mä en... Turha yritän. Miks mä en yritän? Okei, onnellinen loppu ja sitä arataan. Jep. Se on meidän seuraava paikka. Se näyttää kyllä niin, niin kuin kuolevalle paikalle, koska niin kuin siellä on noin paljon laavaa. Ja se on niin kuin kiva. Okei. Otetaan Epona matka, että me päästään sinne ehkä vähän nopeammin. Tai sitten me ihan yhtä nopeasti oltaisiin voitu vaan juosta sinne. Nää kyllä me nopeammin tällä päästään. Here we go! Let's go, Epona! Let's go! Paitsi sä et valitettavasti vaan pääs sinne mukaan, sä joudut jäämään tähän vähän niinku, koska sä et osaa hyppiä. Tai kiivetä. Mietin jos hevosta osais kiivetä, se olisi aika hauska näköistä. Epona, stoppa ne! Sitten mä en juokse pois tästä. Mutta ensin mun pitää kyllä laittaa nää. Laitan tohon yyhyn, koska ei me tarvita mitään lanternia täällä. Täällä on tarpeeksi valoa tuon saakelin laavan takia, niin me ei tarvita kyllä lanternia täällä. Aina rakastan näitten koronetten niinku musiikki. Nää on niinku oikeesti super hauska. Okei, let's go! Let's do this! Hey! You are big again, human! You will never pass! You cannot match a brute force! Ei niin, mut mä voin matchata teidän paino. Yeah, let's do this! Let's do this! Pitkä paino pelejä. Kattokaa Linkin game face, vittu. Sille jumalauta. Sä et pystynyt mulle mitään. Mä oon liian hyvä tällä sulle. Oh god! Jesus! Oh shit! En mä muista, että tuot tulee lisää noita. Niinku herra jeesus, mistä ne tietäis niinku, että mä oon kävelemässä täällä? Okei, okay, come on. Come at me, bro! Come at me, bro! Yeah. Nyt jatkakee pyörimistä. Nyt tämän jälkeen ei tajat tulla enempää, että nyt ne vaan vetelee tuolla. Oh shit, tulepas! En mä kerkisin, mut se oli liian reunassa. Joten se meni vähän pieleen. Oh well! Okay. Kiivetäs vähän tästä tälle sivuunpa, ettei nyt tuu kukaan pyörivä hullu sieltä. Tuolla näkyy taas noita ihme... Twilight-tyyppejä. Ja mä näppäs sitä! Hemmettä!
Niinku on kyllä aika organisoitu hyvin tää näitten niinku hyökkääminen tolle pyörivillä. Sitä tietää heti niinku sekunti silloin kun toinen ei pääse sinne. Tai toinen niinku on silleen, että okei, se ei pysähtynyt siihen ekaan. Elikkä oh shite. Oh shite. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. No. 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 Ow. No. No. Ow. No. No mulla ei mitään mitä voisi iske teitä. Shaitan on mulla periaatteessa ton boomerangin, mutta se ei oikein on niinku niin hyvää tossa kuitenkaan. Okei, okay. No otipahan siinä hyvää damage. Se on hyvä. Turha damage, se on paras damage. You know. Se on niinku parasta ottaa semmoista damagea, mikä ei oo niinku ois voinut olla täysin oittamatta. Hei! Wow, täällä. Oh Jesus, mä unohdin täällä tippuu meteoriitteja päälle. Ei niin kyllä meteoriitteja oo, mutta... Ne on laavapalloja tai mitä liian onkaan. Mikä liian korrekti termi onkaan? Joku varmasti korrekti termi niille on. Moi! Minä vähän tällä tavalla. Mä ymmärrän miksi ne pitää noin pitkään ottaa. Niinku kerääks ne jotain voimaa, niinku sisäistä voimaa, semmoista cheeta siellä sille. Okei, mitkä nää hiukset antaa olla. Okei, jatketaan matkaa. Okei, nää muistaakseni nää goronit nyt on silleen, että ne ei niinku välitä. Oh Jesus, oh Jesus, ne eiku välittää ne, sorry, mä menen pois. Fuck me, Jesus. Mä teki minun olla. Täällä tuli vähän isompi kivi. Mitä vois tarkoitus tehdä tolle? Whoa, this looks dangerous. Is this traditional Death Mountain welcome? Jaa, ei se kyllä oo. Muistaakseni meidän pitää toi teleportata joskus jonnekin. En mä kyllä yhtään muista minne. Mut jonnekin, sen verran mä muistan tästä välistä. Anna mulle sydän. Elä sitten. Ole sitten tommonen. Okei. Okay. Oh shite, nyt rupee taas tulemaan niitä palloja. Jep! Come on, kerkeämään kiipeämään. Kyllä! Yes! Ennen sitä joku tää oikein suunta. Nope! Tarvii tohon joku systeemin, mä sanon tohon. Mä yhtä muista mitään. Mitä mun pitää tehdä? Jesus, what? Tyyppi! What do you want? En mä haluu lyödä teitä. Koska en mä voikaan, te ootte liian tehokkaita siihen. Yeah! Ai niin, se oli tolla tavalla, totta. Ja nyt pitää kiivetä tuon päälle. Come on, kiive se päälle, Jesus! Au, fuck, Jesus! Come on, nyt pitää kiivetä tuon päälle. Yes! Sitten kääntää tonne, ja sit se laukaisi mut ylös. Wihihihi! Nice. Silleen, okei, käy se noinkin. Okei, antakin mulle edes joku mit ja sydämiä. Mitä nää kivet on? Mä haluun rupita! Okei, okay, sitten tuo tyyppi. Seuraavaksi. Minä tuun sun luokse, älä huoli, kyllä mä tuun sun luokse. Älä huoli, mä oon kohta siinä. Yeah, ota siinä. Vai oliks se tää tyyppi? Oli mua vaan käännyt väärän suuntaan. Oh fuck! Really dude? Anna mun olla, oh god! Oh god. Kivi, mitä ihmettä? Okei, okay. Come on tyyppi. Come on, äkkiä. Come on! Miks tää ei kiipee? Come on. Hyvä. Elää sitten vitja me oikeaan suuntaan ja vitja Jesus Christ, sä saakin pamman otus. Vitja olla, en sitten vitja yritä sinun päälle, herra jumala. On niin pammanen otus saakli, ettei anna mitta. Mennään sitten tuonne suuntaan. Ja tää varmaan oli se oikeakin suunta. Yeah, ota siinä. Mä en edes varma tarviinko mä käyttää tota tossa. Niinku noita Iron Bootsia. Jos saattaa olla, että mä en ehkä tarvii niitä käyttää. Really? Okei, okay, en mä tarvi käyttää noita Iron Bootsia tossa. Mutta really? Tiput sä taas mun päälle. Voi jumalauta! Jesus, what?
Mä tuun hulluks. Mä tuun hulluks. Tänään vaikeeta pitäis olla. Herra jumala. Mä tiedän kyllä mitä mun pitää tehdä, mutta tää kusipä ei antanut mulle sen mahdollisuutta. Come on, sitten käänny nyt tuonne suuntaan, tuonne suuntaan. Noin, nyt! Kiitos kaunis, okei. Okei. Voinko mä ottaa nää täällä ihan rauhassa vaan? Anna mun ottaa nää ihan rauhassa, kiitos. Mä en häiree sua, niin sä et häiree mua. Heippa. koska voit puhuta tosta alas, jos sä noin osu. Okei. Loput sä? Hei, me mennään nyt. Koska nyt me kestetään tää kuumussakin tällä, tai toi ihme kova sydämi. Oh god! Okei. Okay. Mä muistaakseni olla aika lähellä, jos me päästään sinne. Au. Oliks ne ei tee damakee? Ainakin niin mä oletan, että ne ei tee damakee. Mä pääsin vaan... What? Okei, tää oli ilmiselvästi väärä suunta. Jep. Meidän pitää mennä käyttämään sitä koron jälleen kerran avuksi. Great. Alright. Mutta se mikä mulla on tarkoitus tässä... Mä en tiedä, onks mä nyt sanonut se aikaisemmin esimerkiksi, että mä saattanut, että niinku sanoa väärin joku asian nyt tässä niinku aikaisemmin. Mä niinku ajattelin, että mä saatan tämän pelailun tehdä silleen, että mä en katkaise lähestulkoon mitään. Niinku mä haluaisin pitää tän mahdollisimman niinku no edit niinku video niinku sarjana, koska musta tuntuu, että se olisi niinku semmonen tosi hyvä niinku pitää se tämmönen, koska Zelda-pelit muutenkin on semmosia, että ne niinku pitäis periaatteessa olla semmosia mulle ainakin, että sä et niinku jää mistään paitsi, mutta taas se niinku saattaa olla, jos mä tosissaan pyörin jossain paikassa aivan liian pitkään, mä varmaan sen sitten lähden pois, mutta mä yritän pitää tämän mahdollisimman niinku mahdollisimman raakana tämän niinku tämän pelailun. Toivottavasti niinku ootte mukana tässä mun ideassa. Et se on niinku raaka pelailu. Tottakai se tarkoittaa sitä oh shit. Tottakai se tarkoittaa sitä, että se tulee olemaan... Oh fuck me. Antakee vitja olla, herra jumala. Niin se tarkoittaa sitä, että tää tulee olemaan pitempi sarja myös senkin takia, että kun mä en niinku editoi lähes tulko mitään poikkea, mutta... Te osaatte enemmän sitten tätä kerralla silloin aina. Okei. Jaha, rupi. Great. On mulla yli 300 rupita, joka on sinällä aika hyvä. Yeah! Pyörähä siinä. Hyvä. Nice. Sitten seuraava tuossa heti vieressä. Blablabla. Rili tyyppi. Oh god. Yes, kerkis. Yes, elikkä nyt me ollaan jo suhteellisen vähän lähempänä jo tätä seuraavaa dunkkoa. Joten... Päätän, kun tässä menee näin pitkään. Oh god damn it. Varmaan 10 minuuttia oli tossa. Mä selin tossa pitkin mun monitoria ihan täydellisesti. Mä sen kyllä hallin. Hello! Okei. Okay. Dude! Moi vanhus! Is this young man such an imposing enemy that you must all gang up on him? I think not, little brothers. Meidän pitää muistaakseni sumalta välillä tätä vasta. I am Goron Elder, little human. I am called Gorgoron. Originan nimi. Because of certain circumstances, I must lead the Goron tribe in place of Darbus, our tribe of Prytriarch. Tell me, little human, do you come from the village below? You have done well to come this far. You are strong for a human. However... The mines beyond here are sacred to my tribe. Outsiders are not allowed, unless... I know what needs to be done. Sumo painia! Sä kiinnostat kyllä vähän liikaa. I could make an exception, but you would have to beat me in a contest of power. Are you willing to try that, little human? Kyllä. Mä hoitelin sun vittu tämän päällikön, joka voitti sinutkin siitä. Joten... Musta tuntuu mä oon ihan fine. Nope. Sun kivinännit ei auta sua ollenkaan missään tässä asiassa. Yeah! Nyt mä en sentään edes ottanut niinku paitaa pois, vaan nyt mä oon kirjaimellisesti samassa asussa. Pitäähän mulla olla jonkinlainen niinku taisteluasu, että ihmiset muistaa mut sitten niinku mä oon parhaana sumopainijana Hyrylässä. Niin on se, joo se vihreä tuniikki pitää ja tyyppi. Okei. Okay. Ah, jep. Toi on tarkoitus tapahtua sen takia, että me, niinku, se vasta nyt antaa sitten meille mahdollisuuden käyttää niitä arbutsia. Your body is skinny, brother, and so you are too light. You do not stand a chance. Try again later, brother. Fuck you. Mä yritän nyt saada.
Ei, retreat, no! No, no, no. Ei, retreat. Miksi se ottaa alun perin tuossa? No. Vittu, mä hoittelen sut. Mä niin hoittelen sut. Sun kivinänit tulee olemaan vielä kivempää. Ne on paljon kovempia, vittu, tän jälkeen, kun mä saan hoiteltua. Hoiteltua sut! Fuck you! Yeah. Fuck you! Ei vittu, mä unohdin. Mä painan väärän nappin, mutta mä B-tä, mutta ei. Oh, fuck! Säisä! Oh fuck me! Come on, tyyppi! Tää oli niin helppoa äsken. Miten sä väistät toi koko ajan? Jesus! Come on, tyyppi! Ei vit... No. Mä tuun takaisin sinne. Kyllä. Uusiks. Let's go. Nyt mä pystyn siihen. Se oli lämmittelyrundi. Tuo oli lämmittelyrundi. Älä kuvittele, että sä oot tällä ohi. Come on. Grabi! Come on, grabi! Ja grab! Fuck you! Ah, shit! Mitä ihmettä? Miks mä en voi missään vaiheessa läpätä sua? Yeah, vitsi, ota siitä! Yeah, yeah! Okei, sä oot tämmönen tyyppi. Sä kaipaat väistelyä. Fuck me! Jesus! Oh, fuck me! No, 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 no! Come on! Vitja sakli! Okei, mä annan kyllä pointit sille, että tässä on niinku... Periaatteessa on niinku tekoäly sinällään fiksu, että se niinku... Se ei oo täysin tommonen niinku brain dead, että se vois tehdä yhtä juttua ja sit se on sillä selvä. Mä muistaakseni sai tää viimeksi aika helposti. Okei, kokeilla släpillä tällä kertaa. Aloitetaan vähän släppi, släppidi, släp, släp. Släppi, släpi. Okei, säkin aloitit släpillä. Ja sit sä väistit, jumalauta! Miks mä en voi väistää tolla tavalla? Voi herran pieksut sun kanssa! Come on. Yeah! Mitä? Lyö vaan päitä yhteen! Tää on hyvä! Tää on just hyvä! Voi herra jumala! Miks tää on näin vaikeeta nyt? Mä haluan kuitenkin tehdä jotain muutakin tässä jaksossa, kun valta painia sun kanssa. Miksi toi voisi olla saman tien suoraan tuossa challengen kohdalla, koska kuitenkin yritetään niin hemmetin monta kertaa. Etsi mä nyt väistän. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. What? Oh, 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 oh. Okei, okay, hei, se toimi. Mitä ihmettä? Okei, tossa oli näkyvä tarkoitus, että älä hyökkää ensin, vaan oota, että se tyyppi hyökkää, sitten vaan väistät. Young warrior, you have strong will and sharp eyes. Vine traits. Want to see how well you can use them. Wait, what? You have seen it, I would bet. The mountain erupting with our paws. When the mountain began to rage, all four of us elders and Darbus, our patriarch, went inside to investigate its anger. We have your treasure that was entrusted to us by the spirits, and we must protect it, do you understand? But the moment Darbus reached out and touched the treasure, everything went wrong. He collapsed, and before our very eyes, transformed into an unspeakable monster. He began to rage throughout the mines, trailing ruin behind him, and the eruptions became more frequent and more severe. We used all of our strength to seal in deep inside the mountain. It grieved us to do this to our old patriarch, but we had to know other course of action. I ask this favor of you, young warrior. Go to the aid of Darbus. Make no mistake, the spirits have guided you here. I, Gorgoran, need your help. On behalf of my entire clan, I ask you for your aid. You too! Let your young warrior pass! Hieno toi slaidas efekti. Niinku toi tyyli, et ne ei niinku vaihda asentoa, vaan ne piti vaan slaidaa tolle niinku... Okei, okay. Yes! Vihdoinkin! Elikkä nyt me päästimme peliin toisen dunkkuun, joka on Death Mountain. Jossa on paljon laavaa, paljon kaikkea, paljon ihanaa, upeata, mahtavaa kauheita. Goron Mines! Let's go! Toivottavasti me päästään edes niinku suhteellisen loppuun asti tässä jakso. Meillä kuitenkin niinku on niinku loputon määrä aikaa, niin... Tai siis mulla ei ole loputon määrä aikaa nauhoittaa. Jos olis, niin mä voisin tehdä sitten varmaan pelaa sitten niinku parissa päivässä läpi ja nauhoittaisin kaikki putkeen. Mutta no! No mas, mulla ei ole mahdollisuutta. Mä haluaisin, että mulla olisi mahdollisuus, mutta mulla ei oo. Okei, okay. Eli lähetäs hoppareja. Lähetäs menee. Noniin, siinä, jep, kiitos laava, okei. Okay. Hei, pitäähän toi testata toi laiva, että onko se nyt varmasti niin kuva kuin ihmiset väittää. Ja pitää testata.
Okei, kokeillaan uudestaan. Sehän meni tosi hyvin. Tosi hyvin meni, happane jo, no niin. Elä. Mä olisin ehkä kerennyt, jos mä olisin vaan juossu, mutta mä en uskalla. Mä en uskalla tästä, että mä putoan uudestaan. Come on, happane! Jee! Eka niinku ongelma ratkaista. Päästi ohi tosta. Itse, kuka tänne? Jättää tommosia vitsi seiniä. Oh! Tää oli aivan, tää oli näitä. Lopetahan sä syökseminen sitä tulta. Oh, come on! Vaan näkin väärää nappiakin vielä kaikille lisäksi. Voi herjes. Mä en tiedä miksi, mutta mulla niinku jotenkin tuntuu nää napit menevän aivan niinku täysin pieleen. Mutta niinku näette tosta, että tässä on tosi paljon tämmösiä ajallisia niinku tehtäviä niinku, joka on sinällään... Nää jotkut on tosi nihkeitä. Tosi nihkeitä, että sun pitää tosi niinku tiukassa ajassa päästä jonnekin suuntaan aina. Hoppadeja. Nice. Nice. Okei. Okay. Ei, mua ei kiinnosta, kun mikäli tyyppi ootko siellä. Älä syle tulta mun päälle. Anna olla siellä saklit takana. Mua kiinnosta sun jutu. Okei. Okay. Olikos täällä? Tuolla oli chesti. Tässä on näitä tämmösiä tyyppejä. Eikä näitä voi sitten tehdä tällä tavalla, koska meillä on toi, joka on tosi kiva. Että toi niinku boomerangin saatiin käytettyä siihen, että me voidaan tehdä tolla tavalla. Joka on tosi kiva. Että käyttää hyödyksi kuitenkin tuota edellisen dunkun noita itemeitä. Olinko se oikein suunta tänne? Se ei tunnu ollenkaan hyvälle minussa. Älä sä, että mä aloitan oikeesti ihan täältä alusta asti. Peli, sä oot yksi kuusipää. Okei, okay. No taas toisaalta, joo, mun mokaa ehkä, mutta... mä en tiedä miksi, mutta tää tuntuu jotenkin paljon nihkeämmälle pelata kuin aikaisemmin. Niinku silloin GameCubella, mä en tiedä yhtään miksi. Voi mä johtua siitä, että mä en vaan osaa. Et siitä on niin sen verran pitkä aika, että... mä niinkun... en handlea näitä kontrolleja niin hyvin, kuin mä pystyisin handlemaan. Se varmaan on se todennäköisin syy. Au. Eli hoppare! No, let's go! Elikäs. Kun mitähän toinen suunta mukaan oli sitten tuolla... Täällä niinku tänne päin, mun selän takana nyt. Katsotaanpa suikseen. Muistakö täällä ei ollut yhtään mitään? Nope! Ei ollut oikein suunta. Eli oli menossa oikein suunta aikalla kerran. Nice. Okay. No nyt joskaan ei feilata. Hoppane! Mä oon nyt jo ahistaa aina kaikki hyppelemiset, kun mä en rupesin feilamaan tuossa yhdessä. Ja, sinäkö siinä? Okei. Okay. Tästä. Come on. Käyn. Kamera. Noin. Hyvä. Nice. I know. Mä näin sen. Se on aika vaikea olla huomaa, mutta tommonen iso pilari vittää tulta. Let's go. Hop. Sitten ei puota. Ois mun pitänyt arvata, että tässä on joku sakeli este, tottakai. Mä periaatteessa olisin kerennyt, mutta mä en halua riskeerata sitä. En halua ottaa turha damage. Vaikka sitä mä oon ottanut aika pari kertaa, kun mä oon puhunut tuonne saakeli vitja laava jo pari kertaa. Okei. Okei. Tuon! Jesus. Mä olisin säikähtänyt, että minne ihmeen suuntaan mä oon menossa. Okei. Jep. Yeah. Woo! Ei, se rupiparka meni sinne. Rupiparkalle, sillä ei ole chanceja. Mitä ettekö te anna sen sitä sydämiä? Annoit sitä minäkin. Okei, tähän muistaakseni piti... Oh, me piti päästä tohon. Just meidän piti painaa sen alas. Jesus Christ. Mä en tiedä yhtään mikä mulla nyt on, mutta niinku jotenkin tää ohjelma ei vaan niinku... Ei vaan niinku... Jotenkin ei ymmärrä niinku vittu mitä mä teen. Tai niinku, en mä tiedä, tai jotenkin mulla ei niinku haltilään nyt tää. Varmaan se joutuu siitä, kun tää ei oo GameCubea ohjaa. Mä syytän siitä. Tää ei oo GameCubea ohjaa, niin mä oon heti silleen, mä en pysty pelannu. Mä oon tottunut liikaa GameCubea ohjaamaan pelaamisen tällä. Totta kai sitten Wii-versio oli eri asia, mutta... Muistaakseni mä Wii-versiotakin... Pystykö Wii-versiotakin pelaamaan GameCubea controller? En oo varma, mutta muistaakseni ehkä pysty. Ei kun ei pystynyt, koska sen takia ne tuli kaksi eri versiota. Voit pelata GameCubella, tai sitten Wiille pelata GameCube-peliä. Joo, niin se on. Sori. Yritän konfusoittaa tätä ihan turhaan. Se on mun hyvä taito. Mä osaan konfusoittaa ihmisen. Mä osaan... Oh god! Mä sitä juuri, että olette täällä. Come on. Yeah, blö. Nice. Push. Ja hyvä, kiitos.
Tuliko täältä kompasta joku muu vastaan? Eikö Smolki? Ei. Koska mitä muutakaan me tarvittais elämässä kuin Smolkiita. Muistaaks tässä jossa oli Oku? Oku! Where are you? I need you buddy! Vai se saattaa olla myös vähän pidemmälläkin. Alright! Ei sitten. En mä oo sanonutkaan Okuuta. Mä en oo kertaakaan Okuuta käyttänyt tässä niinku pelissä. Että niinku, mä en oo ikinä tarvinnut niinku, jos mä dunkku on mennyt. Mun ei missään vaiheessa ollut tarvetta niinku, niinku käyttää sitä, koska mä oon yleensä vetänyt sen. Oh god! Why? Mä olin jo silleen, että ai mä selvisin. Onneksi nyt me ei mennä vitti takaisin sinne dunkku alkuun sen. Vaan tää huoneen. Joten, jep! Mä oon hyvä tässä pelissä. I'm so good. I'm very so good. Okei, okay, josko nyt ei yritettäis niinku olla niin nopeita. Ei yritetä speedrunata tätä peliä. Se olisi niinku, se olisi vähän niinku semmonen niinku hyvä mentaliteetti, varsinkin kun pelaa kasuaalisesti. Älä vitja pelaa kun speedruneet. Koska jos sä pelaat, niin ensinnäkin ne on käyttänyt aivan liian monta tuntia siihen harjoitteluun. Sitten toisekseen ne on parempia tässä pelissä kuin sä. Okei. Okay. Tässä on lizard-tyyppe. Lizardi. Näitä pitää muistaakseni iskeä vaan tuohon häntä. Koska, jep. Oh god. Oh come on. Oh Jesus. Oh god. No. Väärä suutalinkki. Come on. Mitä ihmettä? Nyt tää on tullut tosi niinku nihkeesti osuu tähän häntä. Noniin. Osuuhan se sille kunnolla. Noniin. Nice. Tästä meidän pitää päästä hyppimään tonne. Oliko täällä joku nappi? Nope. Ei oo nappia mitä painaa. Ap! Jälleen kerran. Pelottava ja hyppy. Jesus. Oh fuck. Ah shite. Jää suora peppu. Se on hyvä kun sua voi iske peppu ja sä kuolet siitä. Buttstepper. Okei, okay, menisin hypätään tuosta suoraan. Sitten olisi mennyt suoraan laavaan ja taas aloitettu tää huone alusta. Okei. Säkin. Oh come on, mä olisin jo saanut hoittaa sen tolla. Nice. Okei, okay, sitten meidän pitää tää vetää. Grab. Paitsi. Ai. Ja tääkin on ajallistettu muistakseni. Elikkä hop. Koska se niinku ei pysy tossa paikallaan tolleen niinku vaan. Jep. Jesus! Jee. Yeah. Ekalla kerralla jälleenkin mulla meni aivan liian pitkä aika tossa, se vaan panikoi ihan turhaan. Niin sit mä vaan menin sinne. Sit mä oon sille, se just sulkeutui silleen, että mä en päässyt siitä. Mä oon sille. niin tässä on näitä, nää on tämmösiä magneettijuttuja. Että kun sä laitat noihin virran niinku sähköjutuun, niin sä niinku magneetilla voit mennä noin airbootilla niinku kävelemään pitkin seiniä. Joka on tosi hausko. Muistaakseni... Miksi meni? Jep, mä pystyn... Öppone! Ja sitten... Jeets kävellä! Tää oli siisti, kun sä voit kävellä vitti veden alla. Mäkin haluan semmoset kengen, minä voisin... Jee! Kävellä veden alla. Mut se ois kyllä, tottakai mä en tekis niinku Link, mä en ois niin hardcore. Et mä niinku menisin ilman mitään scuba välineitä tai semmosia. Nope. En ois niin hardcore. En luota niin paljon mun keuhkoihin, että mä oisin siellä sille. Näin on hyvä. Hei, moi pikku tyyppi. Näytät ihan vitja sipulille, jolla on jalat. I thought it was a princess, but what a pacified young human. Word has come to me of you, and if Gorgoroth has faded you, then your heart must be true. I am one of the four Goron elders. Goromata is my name. You are heroic young human. Please, you must lend this tribe your power. Yeah, meidän pitää musta kerrota noita 4 tai 3. That's one of the keys, as the world merge. To Brigadier from form the key to the room where Davos is bringing. He's our patriarch. Please split into 3 pieces. Each of the elders keeps a priest. You must hurry to the other elders. Joo, mä meen, mutta oota, mä ekana reidaan sun systeemit. Älä huoli, mä vaan otan sun kaikki valueplet, sun kaikki tärkeät asiat, mä otan vaan ne itselleni. Yes, dungeon map, se on hyvä. Se on hyvä. Tässä oli muistaakseni rupiita. Koska mitään muutakaan noissa olisi tommosissa pikkujutuissa. Niin saattaa joskus olla small key, mutta ei aina. Sitten... Sä vitsi, ihan väärän kohtaan niinku menit sit linkki. Come on, siihen. Noin, nice. Eli,
Päästikö me tätä kautta eteenpäin? Päästi, kyllä. Joo, niinhän se oli. Nice. Hei, siinä on se! Oho! Oho! Sä oot money freaki. Mä en vaan vittu vieläkään tykkä susta. Ja se mä en nuorempana tajunnut, mutta tuolla on ilmiselle tissi tossa. Ja se tajunnut, noin siniset on se nännit ja se niinku mä en pienenä, tai silloin kun mä eka kertaa pelasin, mä en tajunnut sitä. Mä vaan katsoin silleen, että okei, täällä on friiki pää, mutta ei, silloin rinnat. Ei tiedä mitä vikaa on, mutta se on vaan vähän tommoselta naamalta, mitä tossa on, niin vähän silleen. No. Okei. Eikä nyt, sitten mä pystyn menemään tälle. Yeah! Yeah, come on, mä oon Spider-Man, paitsi mä kävelen. Ota, oh, mä en vois käyttää tota. Shit. Come on. Mä väistän sinut. Mä oon niin hyvä sässä. Kattokaa miten hienosti mä väistän sen. Plop. Yeah. Käimme toi ääni. Ääni niinkö se on toi, joo toi alla oleva juttu. Mä olin jo sen, että ääni kun mä, niinku että missä mä oltiin. Mut me oltiin se yläpuolella se yhden, mistä me saatiin toi virta tohon päälle. Mitäs sä teet? Hop. Oh! Okei. Okay. Oh, shiteitä on liikaa. Oh, shiteitä on paljon. Jii! Okei, eli meidän pitää mennä tätä kautta. Tää on sinällään vähän hidas, joka on vähän puuduttavaa kyllä tää kävely täällä katossa. Koska niinku näette tää reittikin täällä on niinku niin tämmönen menevit ja ympäri ämpäris kuin mikäkin labyrintti, mutta sitten niinku... Sitten tää kävely kun on näin hidasta, niin sit se on vaan silleen lalalalala, minäpä täällä vähän kävelen ja rumpareidadadadadada, tässä menee aikaa. Tai sinällään tosi hyvä niinku, just niinku... striimipeli, koska niinku Zelda on siinä mielessä tosi vielä striimipelejä yleensäkin. On sen takia, että koska näissä niinku sinällään suhteellisen paljon tämmöstä downtimea, jossa voisi niinku lukea chattia, jutella niinku katsojille ja tämmöstä. Niin sen takia mä alun perin ajattelin, että mä olisin striimannut tän pelin, mutta sitten kun mä tajusin just, että mulla ei oo aikaa aina laittaa tyylin 3 tuntia tai 2 tuntia aikaa niinku päivästä siihen, että mä niinku striimaisin. Joten se on niinku se vähän se huono puoli. Sit mä päätin, että mä teen tästä vaan tämmösen episodimaisen niinku pelailun. Ja se on todennäköisesti on teille kaikille ihan yksissä ja samaa millä tavalla mä tän pelaan, koska osa teistä ei sinällään tykkää ollenkaan myös, että kun silloin kun mä striimaan ja laitan joistain peleissä, joista mä aion tehdä sarjan, niin mä laitan siitä niinku striimipätkän, että mä oon sitä pelannut sillä tavalla eteenpäin, joten se on ymmärrettävää, että niinku haluaa pitää kuitenkin yhden formaatin yhdessä niinku tyylin tämmöisessä sarjassa. Tai sit toisaalta mä oon se jo rikkonut tässä, joten he! Mä oon hyvin hoitanut senkin asian. Mitäs tästä nyt piti sitten tehdä? No ensinnäkin työ. Voitte pitää mennä pois. Ai Jesus! Ah! Saakin pitää. Saakin pitää fire batsia. Saakin. Finish! Suoraan selkään. Okei. Okay. Mitä susta tapahtuu? Oh, totta. Totta. Mä voin mennä toiseen, niinku heittää mut toisen suuntaan. Oliko tää ajasta? Eikö tää liikkuu automaattisesti? Kylläkö? Nice. Ja mä tajusin. I got it. Come on. Yeah! Ei ensin tässä, koska miksi mä mentäis tonne. Mitä oottaa tänne. Vitki, että niinku Linkillä on kyllä toi hame aivan järjettömän hyvin pysyvä. Se ei yhtään tipu. Se ei yhtään niinku sille meinaa niinku... Oh god. Ei meinaa yhtään niinku tip, niinku nousta sille niinku... Tai laskeutua sun niinku päälle päin. Vaan ei, se on niinku, se vaan pysyy. Täydellinen hame. Joka naisen unelma. Hame, joka ei niinku nouse ylöspäin. Se on joka naisen haave. Ja Linkillä on se. Kysykää Linkiltä, miten se tekee sen. Ja sit tulee toinen. Sitten vaan huoppadeja. Ja... Moi tyypit! Tuli tos hoitaa teille. Okan! Jaa, mä osun suu! Ja sitten vähän finish! Toi on niin siistiä. Mä rakastan toi finish movie on oikeesti yksi parhaisia asioita ikinä, mitä Zeldassa on tapahtunut. Se on niin siisti! It's so cool! Okei. Okay. Tää on teitä saakeli hyppiviä. Kukkapäin. Ja, yeah. No, come on. Ja, yeah. Suora silmä! Silmien väliin, Mä edes kehtaan laulattaa, se on hirveen rasistinen laulu. Okei, okay, mä mennään tonne, mä haluan ton. Mitä tossa se on? Oisko small key? Maybe? Jee, tottakai! Se on hyvä, kun nää small keyt jotenkin on niinku aina tota tämmösiä niinku... Ne on niinku multituuleja siinä mielessä, että ne samannäköiset noin kaikki toimii joka paikassa.
Ja se on niinku sinällä hauskaa. Taas ei ne sinällä niinku peli-ideallahan ei toimi niinku samalla tavalla, mutta... Okei, menepä sinä pois tieltä. Nyt päästään tänne. Hop! Puidaan ylös! Blup! Ou! Ou! Mä taisin... Vaihinko sä painan tota? Sori Midna! Sori mä herätysit ihan turhaan, mun on tarkoitus. Okei. Hop! Yeah, täällä on nappi. Ou! Osu se! Nice! Ou! Nice! Elikkä siitä päästään. Hop! Wihihihihi! Blitz! Saisko kun Link tekee tommosia piruotteja tossa ilmassa, kun se niinku osuu tähän biimiin. Mä en ymmärrä millä tavalla se niinku sillä tavalla tekisi. Link, fysiikat ei toimi niin. Okei, sitten tää... Muuttaa tohon sähkön. Sitten me voidaan tosta puottautua. Se on hirveä luottamus, niinku semmonen... Niinku leap of faith, että sä luotat, että toi magneetti on tarpeeksi vahva, että se ottaa sut matkaa tosta. Tää se onpa Link pudonnut kyllä korkeimmistakin paikoista, niin... Ei se on niinku... Ei se on ensimmäinen asia, niinku, että se Link kuolis. Oh, come on. Drop down. Blitz. Yeah. Okei. Okay. Vähän olisi niihkeitä, jos tässä pelissä niinku tulis lepakoita tässä, kun sä oot tässä niinku seinässäkin. Sillä olisi kyllä aika kusipäisyyttä olisi kyllä se. Wait, what? Wait. Oh, totta. Heija! Jee. Yeah. Mä olin jo vähän aikaa silleen, että niinku, oliko täällä pelkkä rupi, et mitä muutakaan mä olisin voinut tehdä sitten. Hoppadei. Melkein suora tohon liekkiin. Aha, lisää teitä. Yep. Bam, blam, blam. Share suora. Oh god, noin noita. Jesus. Okei, okay. Mitä se susta tapahtuu? Ai se avasi vaan tuo ove, okei. Okay. Muistaakseni mä en pysty noita niinku vielä hoitamaan silleen niinku fiksusti. Niin mä tarvin tohon niinku bow and arrow, jolla mä saisin niinku paremmin hoittoon. Koska ne tottakai ammut silmään. Muistaakseni se pommit oli kanssa toinen, mitä sä pystyt mua hoitelemaan. Mut en muista varmaksi. Se on myös hauska, mitä mä oon huomannut. Mä tosi paljon niinku aina arvion pelissä, tai niinku mä mietin aina niinku ääneen just semmosia asioita, jotka joillekin saattaa olla ihan yksinkertaisia niinku siinä mielessä sille, että niinku, että mä pohdin asioita niinku ääneen tosi paljon, ja mä niinku tein sitä yllättävän paljon niinku muuallakin, että mä yritän pohtia ääneen, koska niinku jollain tasolla mä niinku ymmärrän sen asian paremmin sillä tavalla, kun mä pohdin sitä ääneen. Mä en tiedä miksi, se on vaan mun tapa niinku... Se on tapa niinku tehdä mulla asioita, mä pohin jotain ääneen. Tai sit mä niinku... En pohi ehkä niinku silleen niinku puhumalla tälleen ääneen. Vaan mä niinku ajattelen niinku sillä tavalla ääneen, mä saatan niinku suuta liikuttaa silleen, että ihan kun mä yritsin sanoa jotain just silleen... Ja sehän saattaa näyttää tosi ouolle niille, jotka on joskus nähnyt ehkä mut tekemään silleen. Mut koulussa esimerkiksi mä harrastan aivan järjettömän siitä. Jos koulussa joutuu miettimään aika paljon tommossa... Niinku asioita esimerkiksi just, jos niinku esimerkiksi maalaa jotain, niin hirveän paljon pitää miettiä, että okei, miten mä teen tossa seuraavaksi ja blablabla. Okei, oh god. Tää oli väärä suunta, minne mä oon menossa. Fuck me. Ja tossa mun shieldissä on hauska puoli se, että jos mä blokkaan nyt noitten, noi tulinuolet, niin se palaa. Fuck you. No! Mä en oo mitään. Lakatkaa se ampuminen siellä, herra jestas. Jes, nyt mä saan small key. Tota mä en voi vielä kääntää tosta, koska se ampuu meitä muuten, joten nope, nomas. Oh god! Hirveen parrake! Pakko myöntää, ne on kyllä aika relentless. Ne on aika sitkeitä siinä tuossa ampumisessa. Ne ampuu ihan koko ajan, kun ne näkee, mutta ne on se hirveen machine, kun ampujia tavalla kyllä. Okei, okay, hop! Se, mikä mä tykkään Twilight Princeen näissä dunkuissa, on se puoli, että nää on tosi kiva tämmösiä niinku... Oh god. Nää on tosi suorasukaisia, tai niinku, ei nyt se ole suorasukaisia, mutta nää on niinku tosi yksinkertaisia siinä mielessä mennä eteenpäin. Sun ei tarvi niinku miettiä joka elävä sekunti silleen, että mitä mä seuraavaksi teen? Että tää ei oo, tää tottakai vois ymmärtää sillä tavalla, että nää on niinku... On tässä myös vaikeampiakin dunkuja, älkää käsittääkö väärin. Ja varsinkin jotkut dunkut on tosi ärsyttäviäkin, mutta niinku mä en tiedä. Mä tykkään Twilight Princessa yllättävän paljon. Verrattuna mitä muu maailma tykkää Twilight Princessa. The young human, I am pleased to see you make the test, my brother. I am the one of four elders of the Garon tribe. I am going to go to Revisor. You have heard of the blight of our patriarch. Otherwise you would not have come to see me. Here, take this, brother. Mä en tiedä miksi sanoo mua brudaks.
kuulostaa jotenkin väärin, kun tulee sun suusta. Now there's one more shot, but see, you has reminded me of the dangers that line the path to it. There's something that may help you, a weapon that you have been left in mind by a hero of old. It is beyond price, and so we have protected it through generations. Now, when our tribe balance is on the brink of ruin, it could aid in our salvation. Hero's weapon is stored safely up ahead. Talk to the god and take it with you, with the blessing of the gods. No problem. I will take it. Missä se on? Sille, miksi sä peilätit sä? Vanha ukko, kerro mulle. Tää paikka antaa ihan hirveesti rupita meille. Ihan niinku järjettömän paljon rupita. En muista oikein, että tuliko tässä seuraavaksi joku juttu, mitä meidän pitää just käyttää niinku, että meidän pitää ostaa se. Totta kai se tulee yllälle. Athkers. Ja nyt me saadaan se, mistä mä puhuin, että millä tavalla me saadaan noi hajotettua ne... mitkä mä en muista oikeita nimeä? Mut ne tyypit, jotka niinku... ampuu niitä säteitä niitä silmistä, niin saadaan se ase. Wait! Tyyppi! Oliks se täällä? Ei täällä näy niinku mitään. Eikö mulla ole kompassia vielä, mä en näe kaikkia resursseja. Tyyppi! Kusetit sä? Se ei ollut täällä. Ei se oo täällä. Silleen, miksi sä suojelet sitä ja se ei oo niinku missään sun lähellä? Mä en ymmärrä tuota, niinku jos sä yrität suojella jotain niinku esinettä, niin eikö sun esine kannata pitää lähellä jossain? Koska sä ajatellaan sen verran vanhalle, että sulla menee pitkä ikä ja terveys, varsinkin jos sä niinku olevinaan kulet tänne asti tonne niinku tonne ovelle, minne mä oon menossa, niin musta tuntuu, että sä saattaa niinku mennä ikä ja terveys siinä. Musta tuntuu, että rossat on kerännyt mennä ja juomaan kahvit jo siinä vaiheessa, kun sä mikit teet päätet siinä. Okei, no se on todennäköisesti täällähän se on taitaa olla se. Ja en muista, oliko tässä minibossia, mitä piti vastaan tapella niinku ennen kuin sä saat se itemi. Saattaa olla, koska se on normaali Zelda-tydeeni. Normisti tehty Zelda. Toivottavasti tuolla niinku se Wii U Zelda, joka on sinällään hauska, että ne jotka esimerkiksi katsoo tätä joskus tulevaisuudessa, kun se peli on joskus tullut, niin niinku just silleen kun mä pohdin tätä, että mä toivon, että se peli on niinku, se yrittää ottaa jotain riskejä. Aika kesti väärin. Mä niinku tykkään kyllä, jos se on niinku tosi tämmönen perus Zelda, koska se on niinku, hei se on Zelda, niin mä tykkään siitä silti. Niin mä toivon, että se kuitenkin yrittää ottaa jotain riskejä niinku, ja niinku mä jo niinku ymmärrettävästi onkin ottaa riskejä, just että se on open world, joka Zelda-pelit yleensäkin on, mutta niinku se ottaa se open worldin vähän eri tavalla, että siellä on niinku ehkä jotain eventtejä tai tämmösiä, mutta mä toivon, että se niinku se on tehty hyvin. Mä toivon niin paljon, että se on tehty hyvin, koska sitä on odotettu niin paljon. Plus jos se on NX:n launch title, niin sitten se on sillä tavalla. Hei moi! What up? Oh, human! What business is human coming here? None? No business! It is a forbidden place! I will protect this treasure from you! Jep. Great! Tyyppi, sä just laskit meidät laavaan. Tässä saattaa olla pienesti ongelma. Tää taistelu saattaa olla sinällään aika mielenkiintoinen, kun tää pitää saada tää tyyppi. Come on. Me pitää muistaakseni saa iskettyä tohon mahaan. Se meidän pitää, joo, niin se oli tossa kohdassa meidän pitää saa iskettyä sitä mahaa. No niin, come on. Jää suoraan mahaan! Oh god! Mä en kerenny! Tyyppi! Rauhoitu! Come on, tule sieltä. What? Okei, ei sitten. Yeah! Come on, mitä ihmettä? Oh fuck me, come on. Anna, shy! Come on! Tätä on niinku nyt taas on niin vaikeeta. Oh god! Mitä ihmettä, eiks mun mukaan pitää tuolta kräpätä toi tyyppi? Minusta tää nyt pitää oikeesti kräpätä. Fuck me, mä kuolen! No pitää se kräpätä, mut miksi se aikaisemmin tehnyt sitä? Okei, mä kuolen yhdestä iskusta. Tää on tosi hyvä. Tää on niinku just... Tää on bueno. Tää on niin bueno. I'm here. Great! Fuck me!
Come on! Se niinku... Mä painoin A:ta, mut se ei niinku gräbäänny. Se varmaan johtuu siitä, kun mä olin liian lähellä. Todennäköisesti johtuu siitä, että mä olin liian lähellä. No hyvä! Me saatiin game over! Great! No onneksi me aloitetaan sen tästä. Ei tuu niin paha mieli. Mä yritän nyt saa kuitenkin tuon hoitoa tässä jaksossa. Koska auta armias. Mä jätän tota niinku olemaan hoitamatta. Okei. Anna mulle, ekanakin anna mulle sydämet täyteen. Thank you. Okei, uusi yritys. Voinko mä skipata? Skip. Hyvä. Okei. Wait, what? Mun pitää loiketa tonne. Moi tyyppi. Okei, no niin, näytähän se. Come on. Lataa se isku. Hyvä. Maahan oikein vapaasti. Yeah! Woo! Hehehe. No eihän se pitää mennä. Oh god. Kun sinä olet niin vihainen! Come on. Oh god! Fuck me! Jesus! God damn it! Fuck you! Toi meni niin pieleen, koska mulla ei ollut... vitsi, Jesus. Okei, okay. Toi oli mummo ka. Oh god! No! Really, Link? Really? Oh god, miksi tää on näin vaikeeta? Tein tästä ihan turhan vaikeeta nähtävästi. Jästikää se niinku nää mun niinku osumat siihen nyt. Jaa, sinä pärit pois! Okei. Nyt pitää olla vähän varovaisempi näiden reunan puolelle, kun tää heiluu tää systeemi tällä tavalla. Pitää olla vähän varovaisempi. Oh god. Liian liukas täällä! Okei, tule tänne päin. Vähän tasaisemmalle. Hyvä. Okei. Sitten vähän tänne. Yes! Sitten tiput alas! Oh god. Noniin tyyppi, ala tulla sieltä. Come on. Oh fuck. Yes! Come on! Yes! Woo! Boosh! Okei, en mä tiedä, että sä pystyt noin läheltä ottaa sen kuitenkaan, niinku tolleen, että sä oot tossa niinku vieressä, sä suet sen kilvelle ja sit sä otat sen. Sä näytät kyllä hauskalle. That's hard to land! Who knew that humans were capable of such ways of strength? Maybe I'm going to see Patrick of a tribe. Joo, se on vähän niinku tarkoitus. So that is why you're here! Identicate this new weapon of hero off the path, but it says you must save Patrick of a tribe. Joo, älä huoli. Nää saa ohjata laavaa, miten se kulkee. Nää on laavapendereitä. Nää on nähnyt ilmiselvästi niinku Legend of Korran. Yeah! Okei. Okay. Jesus. Nyt anna minun olla saakeli vammanen otus. Mä en... Hirvee homma tommosen takia. Niinku ihan oikeesti. Hirvee homma vaan tommosen takia, että mä saan vitja jonkun saakeli bovin. Really? Alright, siellä se on. Oikein hienosti tolle... Onkin tolle... pedestalilla. Yeah! Heroes Bow! Woo! Me saatiin videokin vitti jooskaripyssy. Joka auttaa siinä, että me voidaan sitten ampua kaikkia näitä tyyppejä. Pysh! Myöskin. Tai niin se on yksi juttu, mitä me voidaan tehdä sitten. Okei. No me saatiin se, joka on tosi hyvä juttu. Joten me jätetään tää jakso tähän, koska mulla ei ole oikeastaan mitään muuta tässä tehtävä, että ensi kerralla finissataan tää sydemi ja sitten lähdetään menemään seuraavaan paikkaan. Joten kiitoksia taas, kun te mun kanssa jos tykkäsit. Jos tykkäsit, pääsit tykkänäppiä tuolta alapuolta. Arvosta todella sen teette. Mutta kaikki voitte kaverit ottaa skelle vaan. Mutta se oikein kauneen nähdä taas ensi kerralla ja se on moi moi!